ajassa 46-49 ja tässä vaiheessa luokassa sijalle 3. Kun meillä on luokassa jäljellä 5 ratsukkoa, on 6 kärki seuraava. Ensimmäisenä Anu Karhunen Cherepa, toisena Rakel Arnio-Vihuri Anonymous, kolmantena Susanna Villanen Quick Rose, neljäntenä Katja Passoja Deborah, viidentenä Mira Rantanen Jingle Bell van de Delthöve ja kuudentena Mira Rantanen Dantos. Lähtövuoro on 70, Karoliina Kovanen, Haiti Sara, Tampereen ratsastusseura. Valmistautuvat radalla 71 Janina